Mähän en ole päätoiminen kuvaaja vielä. Mä teen kamera-assistentitöitä ammatikseni. Mä toivon, että joku vuosi musta tulee kuvaaja. Ja siinä kehityksessä mä sanoisin, että verkko on tarjonnut lähes kaiken mulle, mitä mä oon saanut. Et jos mulle nyt joku soittaa tai on kuluneen vuoden aikana soittanut, että tuutko kuvaamaan tällaisen, niin yleensä sen puhelun aikana se myös mainitsee, että mä katsoin sun noita juttuja Vimeossa ja ne näytti hyvältä. Ammattitaidolle ei ole tapahtunut mitään. Mä uskon edelleen siihen, että elokuvaaminen on käsityö ja se on, niin kuin englanniksi sanotaan, että se on craft. Eli se täytyy osata ja se täytyy ihan kouriin tuntuvasti hanskata. Monet, joiden kanssa mä oon tehnyt työtä, on mageesti laittanut sen lisäksi niin kuin työryhmän sinne, että ketkä sitä on ollut tekemässä. Mutta aina näin ei ole tapahtunut, se on tietysti vähän harmi, että joku menee katsoa artistin videon, jonka mä oon kuvannut, ja se ei mitenkään voi saada tietää, että ketä muuta sitä on ollut tekemään kuin ohjaaja.